Hei, hyvää Vantaata kaikille. Päivänä hiljalleen tässä alkamassa Vantaan Tikkurilan uimahallilla. 6:00 sinne pääsi sisään, mutta sitä en ajattelin tehdä tämän videon. Olen kuntavaalia aluevaaliehdokkaana kristillisdemokraattien riveissä. Tässä vlogissa ajatuksena on puhua muutamista tärkeistä asioista, eli ensinnä kulttuurimuutoksesta, jota toivoisin tänne Vantaalle, että voisimme kaupunkina olla osallistava kaikille ja erityisesti, että ottaisimme huomioon tulevien sukupolvien mahdollisuus työskennellä täällä. Tämän kaupungin erityislaatuinen sijainti ja tärkeä rooli Suomen keskeisenä logistisena keskuksena on antaa mahdollisuuksia työskentellä myös niille ihmisille, joilla ei ehkä ole niin suuria valmiuksia koulutuksen puolesta. Tämä antaa myös mahdollisuuksia maahanmuuttajille toisin kuin moni muu kaupunki. Eli jos meillä on tavoitteena saada tämä kaupunki kukoistamaan, meidän pitää ottaa huomioon nämä tulevaisuuden näkymät, joita ihmisille meillä on tarjota. Sitten toinen tärkeä asia on se, että mitä kouluissa tehdään, miten voimme auttaa nuoria löytämään oman paikkansa yhteiskunnassa, tukea heitä, että heille voisi tarjota terveitä arvoja ja tervettä elämää, mitä voimme tarjota koulun kautta. Sitten on myös se, että miten osallistamme kolmatta sektoria. Henkilökohtaisesti minulla on kokemusta seurakunnan piirissä tapahtuvasta nuorisotyöstä ja myös vertaistukiryhmistä. Olen itse neokatekumeeni katolilainen, alun perin luterilainen, mutta nyt jo katolilaisena 30 vuotta. Olen adoptioisä ja 20 nuoren iskä. Ja tässä Tikkurilassa asuessa on myös tällaisia pienempiä asioita, eli Citykanet on tänne kaivannut kuoppaa aika ahkerasti. Tarvitaanko Vantaalle kenties joku kanisteri tai kanistaja tai joku tämmöinen henkilö, joka kaupungin puolesta hoitaa pientaloalueiden kanitilannetta. Tämä on monelle asujalle riesa, mutta se voisi olla aivan yhtä hyvin mahdollisuus. Kaupungilla on mahdollisuus laittaa tähän henkilö tai muutamia henkilöitä, jotka katsoo tämän asian perään. Ja se antaa myös ravintolalle mahdollisuuden tarjota sellaisia kaniannoksia, joita ei ehkä muualla niin helposti ole saatavilla. Eli asiat pitää miettiä monelta näkökantilta, mitä voidaan tehdä. Mutta ne suuremmat asiat, eli kulttuuri. Hyvää Vantaata kaikille. Tästä olisi hyvä saada aikaan jonkunmoinen meemi, eli että kaupungilla ihmiset voisivat ruveta toisiaan tervehtimään, myös tuntemattomia tällä lausella hyvää Vantaata, koska se samalla kertoo jo, mihin tämä tervehtiä on pyrkimässä. Eli siihen, että meillä on yhteisöllisyyttä, että me välitämme toisistamme. Meillä on hyvin laaja kulttuurinen kirjo tässä kaupungissa ja meillä on yhteisöllisyyden kautta meillä on mahdollisuus tulla ymmärtämään toisimme paremmin ja toisten tavoitteita. Ja se, että ymmärrämme muiden tavoitteita ja voimme miettiä, mitä mahdollisuuksia myös muilla on tulla toimeen, että ei pelkästään itsellämme. Se olisi suuri voimavara tässä kaupungissa. Tämä on Suomen merkittävin logistinen keskus, Vantaa. Täällä on suuri kansainvälinen lentokenttä, hyvät liikenneyhteydet, raideverkko, joka tulee entisestään tiivistymään tämän Vantaan ratikan kautta. Ja meillä on hyvät yhteydet joka puolelle. Paljon potentiaalia kaupunkisuunnittelun osalta.
tämä kaupunki todella tarjoaa suuret mahdollisuudet. Itse olen ollut mukana katolisen kirkon piirissä nuorten postvahvistusryhmien vetämisessä noin 10 muun avioparin kanssa. Ja vaimoni kanssa olemme olleet 8 vuonna tässä työssä perjantai-iltaisin mukana. Ja se on antanut meidän ainutlaatuisen näkökulman siihen, että minkälaista nuorten elämä on. Erityisesti kun puhutaan riippuvuuksista, päihteistä ja myös siitä, että miten nuorten keskuudessa on myös laajalle levinnyttä toivottomuutta. Eli meidän tulisi antaa jotain sellaista vakautta, mitä aina perheet eivät voi tarjota. Eli semmoiset toimintamallit, joissa me osallistetaan nuoria ja pystytään myös puuttumaan tilanteisiin, jossa esimerkiksi päihteet pääsee tavallaan niin kuin niskan päälle, niin tämmöisiä mahdollisuuksia pitää miettiä. Muutamia ratkaisuja on löytynyt ja monesti ratkaisut vaatii sitä, että on niitä välittäviä aikuisia, mutta se, että meidän kaupungissa voidaan verkostotua näiden välittävien aikuisten kesken, niin siihenkin on mahdollista poliittisilla päätöksillä vaikuttaa. Yksi tärkeä asia Vantaalla mielestäni on harkita sellaista PPP, Public-Private Partnership, eli erilaisia rahoitusmalleja. Itse olen rahoitussektorilla töissä, ollut jo 8 vuotta pankissa töissä ja tietohallinta-asiantuntijana tällä hetkellä. Minulla on näkemys siitä, että rahoituksen kautta voidaan vaikuttaa myös siihen, missä määrin julkiset instanssit omistavat seiniä ja onko aina järkevää omistaa kaikkia rakennuksia esimerkiksi kunnan taholta. Yksityistäminen on esimerkiksi Kanadassa PPP-malli on tuottanut hyviä tuloksia ja osoittautunut myös kannattavaksi ajatellen menotaloutta kuntatasolla, kaupungitasolla. Näkisin, että tässä on mahdollisuuksia ruveta miettimään uusia lähestymistapoja päiväkotien, koulujen ja seinien ja ylläpidon osalta. Myös hyvinvointialueiden hankinnat tässä mielessä ja rahoitus näille rakennuksille on järkevintä hoitaa kuntatalouden tasolle tuoduilla asiantuntijoilla ja asiantuntevuudella. Mitähän muuta? Ajatuksia on todella paljon. Olen ollut aikaisemminkin kristillisdemokraattien riveissä ehdokkaana, mutta voi sanoa, että viimeiset 10 vuotta on muuttanut näkymääni ihmisyyteen kaiken kaikkiaan ja myös siihen, että miten meidän tulisi lähestyä niitä ihmisiä, jotka eivät jää samoja uskonnollisia näkemyksiä tai kulttuurillisia näkemyksiä.